Hei kaikki, olen Kettu, Iina Kettunen Vantaalta. Olen 25-vuotias. On mulla synnyllinen CP-vamma, joka vaikuttaa liikunnallisesti, mutta ei jäädy millään tavalla. Eli olen täysijärkäinen, mutta välillä vähän hullu. Olen naimisessa miehen kanssa, joka on kans pyötois. Sen takia, miksi mä oon joukkovoimassa mukaan. Koska mä haluan vaikuttaa asioihin. Ei se auta mitään, että on hiljaa. Pitää ääntä. Mä tarvin yhteiskunnat sitä rahaa sen takia, että mä voin palkkaa avustajat. Miksi meiltä pitää leikkaa sitä rahaa, jotka tarvii sitä oikeasti? Päättäjät pitäis ota huomioon, että mekin ollaan ihmisiä, vaikka me ollaan vammaisia. Me halutaan elää jumalauta täyspäiväistä elämää. Älkää tehkö vielä enemmän halla. Se ei ole paljon vaadittu. Tuet on niin pieni. Meidän pitää miettiä aina välillä, milloin me voidaan mitäkin safkaa tehdä. Ja miten rahat riittää ruokaa? Milloin me voidaan lähteä ihmisiin ilmoin? Milloin me voidaan tehdä reissuja, käydä moikkaa kavereita? Tämä normi asioita, mitä nuori aikuinen tekee. Mä toivon oikeasti, että tämä Suomi pysyisi tasavertaisen maana. Mutta ikävä kyllä tämä näyttää siltä, että ei tule pysymään tasavertaisen kaikille. Puhutaan aina siitä, että vammaiset pitäisi olla yhteiskunnassa mukana, mutta millä vammaiset pysyy yhteiskunnassa mukana, kun leikataan kaikkea oikeasti. Herätkää jumalauta!